Vahdefatsista Jyri, terve! Tällä videolla aiheena on kitaran intonaation säätäminen. Ja se on tämmönen juttu, mitä meiltä on kysytty muutamaan kertaan, niin otetaan nyt asia sitten esille ja kerrotaan vähän siitä. Eli kitaran intonaatio, se tarkoittaa sitä, että soiko nämä sun kitaran nauhat, kun sä soitat nuotteja niin eri nauhoilta, onko ne liian korkeita vai onko ne liian matalia. Et ne on yleensä jompia kumpia. Ja se, että onko se intonaatio kunnossa, niin kaikista nopein tapa, olettaen, että kitarassa kaikki muu on niin säädetty kohdalle, niin nopein tapa selvittää tämä intonaatio on se, että otetaan tuosta huiluääni, tuosta 12 nauhalta, eli siitä tulee aina tähän perusääneen verrattuna tulee oktaavi. Ja tuosta semmonen asia, että kun sä otat kielen puolivälistä tuon huiluäänen, se on aina, riippumatta intonaation säätämisestä, niin se on aina puhdas oktaavi. Mutta sitten juttu tuleekin siinä, että onko tää 12 nauhan nuotti, niin onko se sitten puhdas oktaavi. Eli otetaan huiluääni. Okei, tollainen se pitäisi olla. Onko toi samanlainen? Ja nyt on sitten sillä tavalla, että jos tosiaan tuo nuotti, jos tuo puolivälin huiluääni ja sitten tuo 12 nauhalta soitettu nuotti, jos ne ei ole tasan samat, niin silloin pitää säätää intonaation. No mitenkäs homma sitten tehdään, ensinnäkin semmonen asia, heivaat viritysmittari. Paitsi siinä tapauksessa, että sulla on semmonen viritysmittari, jossa näkyy taajuusluku, koska sun pitää saada se taajuusluku samaksi näiden kanssa. Yleensä näissä poliivirittimissä, niin niissä nyt ei näy tosiaan sitten tää taajuusluku, että voit yhtä hyvin laittaa pois. Käytät omia korvia. Ongelma on kato siinä sitten, että silloin kun sä säädät intonaatiota, niin sä et hae tiettyä oikeata säveltä, vaan vasta sit kun oot säätänyt sen intonaation, sit vasta rupeat virittämään kieltä. Eli intonaation säätäminen ei ole sama kuin kielen virittäminen. Otetaan tuosta kuvaa avuksi, eli tässä on nyt Vahdefats ja Vahdefatsin kitara. Vahdefats on iloinen, että silloin kitara on säädetty nyt oikein, että sillä on tuo kielen puoliväli, ja sitten tuo 12 nauha, ne osuu samaan paikkaan. Eli sen kitarassa on sitten tosiaan intonaatio kunnossa. Me puhutaan tosiaan aina siitä metalliosasta, kun me puhutaan nauhasta. Ja tosiaan tossa, sen kitara ei tarvitse nyt tässä tapauksessa säätää, mutta sitten jos olisi toinen tapaus, silloin intonaatio pielessä. Nyt siinä on jotain pielessä, oikein Vahdefatsilla korvatkin puoltaan veidata. Nyt se on sillä tavalla, että tuo 12 nauhan nuotti, niin se ei tuotakaan puhdasta oktaavia, että se ei tuota samaa kuin tuo kielen puolivälin, toi huiluääni. Eli tässä tapauksessa se on nyt sitten jäänyt liian matalaksi. Ja siihen selitys on se, että sulla on kieli on liian pitkä, tuolla tallassa oleva satula, se on liian kaukana tuosta 12 nauhasta. No sit kuule pitää ottaa ruuvimeisseli kauniiseen käteen, katsoa, että millä se nyt pitää missäkin säätää. Et tosiaan sitten ruvetaan testaamaan, että okei, tolta se pitäisi kuulostaa. Nyt se kuulostaa tolta. No, sitä säädetään niin kauan, että sä saat ne silleen kohdalle. Ja tässä nyt sitten katso se juttu. Tästä syystä et voi käyttää sitten viritysmittaria. Tässä tapauksessa sä joudut lyhentämään tuota kieltä. Niin se huiluääni tietenkin se nousee koko ajan. Elikkä sun täytyy sitten vaan kuunnella kärsivällisesti se, että milloinka ja missä kohtaa ne on samassa nuotissa. Ja verrataan siihen huiluääneen. Elikkä sit kun on kohdalla, niin pitäisi olla intonaatiokin kunnossa. Ja tosiaan vastaavasti sitten tässä on tää toinen tapaus. Elikkä, taas sillä puhutaan Vahdefatsilla korvat verta. Et siinä tuo 12 nauhan nuotti, niin se tuottaa korkeamman äänen kuin mitä tuo huiluääni. Tuosta puolivälistä kieltä, niin silloin tietenkin vastaavasti tuo satula on säädetty liian lähelle tuota 12 nauhaa. Taas samat testailut. Okei, tolta pitäisi kuulostaa. Kuulostaa tolta. Ja sitä tosiaan säädetään sitä satulaa niin kauas, riittävän kauan kauemmaksi, että tämä tuottaa saman sävelen. Ja jälleen kerran ei voi käyttää viritysmittaria, koska tässä säätövaiheessa tuo korkeus se muuttuu koko ajan. Tärkeintä on se, että ne tuottaa saman äänen. Tuo huiluääni ja 12 nauha. Siinä se oikeastaan on kaikessa yksinkertaisuudessa, että sillä tavalla säädetään kitaran intonaatiota. Otetaan tähän loppuun vielä pari tämmöistä fysiikkajuttua, mitkä on hyvä tietää ja ymmärtää.
Eli siitä lähdetään, että sulla on tässä tietyn pituinen kieli, ja se soi eli tässä sulla on kitaran kieli, se on tietyn pituinen, ja se soi tietyltä taajuudelta esimerkiksi A 440 Hz. Ja jos tosiaan se kieli puolitetaan, eli sulla jää tasan puolet sitä kielestä, niin se puolikas, niin se soi sitten kaksinkertaisella taajuudella. Eli A:n tapauksessa siitä tulee 880 Hz. Ja kitaran kielen puolivälistä, kun sieltä otetaan huiluääni, niin se on aina puhdas oktaavi. Et se huiluääni ei valehtele ikinä. Et tosiaan ihan riippumatta siitä, että minkä pituinen se kieli on, niin sen kielen puolivälistä sieltä tulee aina huiluäänellä puhdas oktaavi verrattuna kielen perusääneen. Ja tosiaan sitten kun ruvetaan säätämään sitä intonaatiota, niin siinähän säädetään sitten tosiaan niin kuin tätä satulan matkaa tänne 12 nauhaan. Eli siitä nyt sitten johtuu, kato kun sitä kielen pituutta kun säädetään sitten, niin sen kielen korkeus tietenkin vaihtelee koko ajan. Sen takia siinä ei voi käyttää sitä viritysmittaria. Sun vertailukohtakin sekin vaihtuu koko ajan. Et se on, siinä mielessä se on niin pikkasen kärsivällisyyttä vaativaa hommaa. Mutta tosiaan tuossa se kaikissa yksinkertaisuudessa on. Otetaan tuohon nyt sitten sananen vielä akustisesta kitarasta sitten tietenkin. No, siinä nyt ei ole samanlaisia säätömahdollisuuksia yleensä kuin sähkökitarassa. Sitten jos siinä on intonaatio pielessä, niin sitten ollaan vähän enemmän jännän äärellä, että joutuu menemään musakauppaan tai soitinkorjaan ja aloitetaan tuommoiselle, joka tekee sinne tallaan sitten uuden satulan. Et se on sitten se on pikkasen, se on hankalampi asia. Mutta joka tapauksessa intonaation säätämistä niin loppusanana tietenkin se, että säädät tosiaan ensin intonaatio, sitten vasta rupeat virittämään. Ne ei ole sama asia. No, tässä olisi varmaan nyt sitten riittävästi tästä aiheesta, että Vahdifats kiittää seuraava video. Terve!